Ja nyt sitten tehdään tämmönen jatko-osa tähän video YouTubeen, että mihin se edellinen päättyi, se edellinen video, niin tää jatkuu sitten siitä, kun oltiin kesätöissä 90-luvulla kesätöissä maatilalla. Ja silloin kun mä nyt sain sitä työtä sitten maatilalla, niin mä osan palkalla sitten Turussa se vuokra-asunnon pitää, joka teku opiskeluasunnon insinöörin opiskeluun varten, ja mä sitten haen Pori ammattikorkeakoulun kesällä valintakokeessa. Ja ajoin yhden työpäivän, sitten pidin vapaata, että mä kävin Porissa ilmoittautumaan valintakokeisiin, ja kauhean määrä karsittiin hakijoita ennen kuin tietää, että kuka kelpaa niin kauppiksen opiskelijan Porin kauppikseen. Ja suosittu oli koulu silloin, kun mä olin valintakokeessa 96. Joskus onko se nyt heinäkuuta tai mitä se on. Ja siinä meni yksi työpäivä, sit piti vapaata pitää. Ja työn sitten jatkui sesongin loppuun sen maantilan niin kauan kuin tavaraa tulee pellolta. Sadon korjuun. Ja sitten piti Poriin mennä vuokraan tuota opiskeluasuntoa, mutta mä olin opiskelemaan sinne ammattikorkeeseen. Se on semmoinen matkailulinja vaan. Ja sitten piti tää Turun asunto luovuttaa, joka on tämmöinen vuokra-asunto, kerrostaloasunto. Ja isän kuorma-autolla mentiin vanhempien kanssa muuttamaan Poriin. Ja mä ajoin sitä kuorma-autoa sitten. Mä olin sitä töissä ajanut kesätöissä isän yrityksessä. Ja Porissa sitten kun koulu alkoi, niin meitä oli luokassa 18 aikuista opiskelijaa. Satakunnan ammattikorkeakoulun matkailulinjoja. Ja se oli aika ikävää sitten se koulu, kun kesätöiden jälkeen se on kauhean pimeätä. Syksyllä Porissa opiskella, et kun koulupäivä loppui jota päivää, niin kotona oli kauhean pimeää. Sitten ettei siellä ulkoa oikein pimeässä kaupungissa löytänyt ruokakauppaa. Ja Pori oli ihan vieras kaupunki mulle. Ja mä olin aika varaton siinä vaiheessa, kun mä olin opiskelija. Ja oli aika tiukkaa vuokra-asunnossa olla opiskelija. Ja mä ajattelin sitten kertoa vaan sitä seuraavaksi, sitten kun mä palasin Porista. Sen, kun se opiskelu meni vähän pieleen siellä, niin tuli oltu pois sairauden takia sit koulusta. Ja joutuisin sairaalaankin tutkittavaksi, mikä vaivaa. Ja jäisin koulut kuitenkin suorittamatta sielläkin, vaikka se olisi niin ollut kiinnostava. Ja mä palasin sitten keväällä sieltä 97 tänne Halikkoon vanhempien luo asumaan. Ja olin työttömänä niin kauan, kunnes taas se kesätyöpaikka oli puhuttu, että kävin hakemaan sen työpaikan sieltä maatilalta, ja mulla luvattiin se kesätyöpaikka. Ja mä olin Porissa sitten saanut auton vaihdettua tommoseen hyvään autoon. Et mä olin hirveän tyytyväinen siihen asiaan, että mulla oli uusi auto, käytetty urheiluauto, semmonen erikoinen amerikkalainen. Ja sitten mä olin sitten vanhemmilla siinä kesätöiden jälkeen 97 syksyn loppuvuoden, ja mä olin pahasti työttömänä. Enkä saanut niinku rahaa vuokravakuuteen, että mä olisin halunnut vanhempi olla lähteä hakemaan vuokra-asuntoa taas. Ja miettisin kovin kaikkia vaihtoehtoja, miten mä saisin vuokratakuuteen ja saisin oma asunnon. Ja sit sukulaiset lupas auttaa vuokra-asunnon, niin kun sai työpaikan, meni töihin heidän talous heidän tehtaaseen 98. Heidän tehtaalla alkoi työt, ja sillä sitten vuokraantaja, kun on työpaikka, niin hän tarjosi sitä vuokra-asunnon salua.
paljon ja pienellä palkalla meni vuokra, piti maksaa sit Salossa ja työtä tuli pitkiä päiviä omasta mielestä, että en ollut hirveän tyytyväinen, että kummanen työ, raskas työ. Ja mä rupesin sitten pyytää vaati ylitöitä, että mä saisin kunnon kesäloman ja pitkän kesäloman mulle lupattiin ja ajattelin sitten ottaa sitä maanviljelijän kolmannen kerran, että mennä auton kuljettajaksi taas, kun tulee kesä ja heinäkuun ja saan häntä auttaa ja olisin hyvä palkkaakin tienannut ja kolmas kerta oli sitten ollut se kesä peräkkäin ja mä saan ihan ylitöitä tehdä, että työjohtaja keksi töitä siellä Salostehtaalla. Ja sitten tulikin tämmönen koulukaveri, joka oli päässyt töihin tänne Saluun, niin hän sanoi, että ei kannata verottajan takia mennä liikaa töitä tekee kesällä, että se verottaa sun palkan kaikki, sit se verottaja, jos sä menet kesän töihin vielä, että ei kannata liikaa töitä tehdä. Ja mä ajoin nyt sinne maatilalle sit perumaan sen keikan, työkeikan, että en mä voikaan tulla sua auttaa, että mulla on työkaveri kun neuvoi, että jos haluu siellä hallissa Salostöissä käydä vielä, niin ei voi sua auttaa. Ja hän sanoi sen juuri ansaat, että kesälomaa, että pitää vaan hauskaa kesällä, että kyllä hän pärjää, että hän jonkun muun sitten löytää autorattiin. Ja mä sitten kunnon kesälomaa ajattelin pitää ja pidin sitten hauskaa kesällä. Ja niin sitten kun oli tämä kesäloma 98 ansaittu, niin sitten alkoi rahat taas loppumaan. Palkka oli niin kuin näitä lomarahoja, omia lomarahoja. Ja mä olin sitten vuokralla siellä Salossa, mihin piti vuokrat maksaa sen kesälomaa. Ja sitten kun kesäloma loppui ja syksyä työt jatkoi taas, niin se hallissa oli hirveän pimeätä ja hämärää mennä töihin. Kun oli kesällä auringossa ollut pitänyt lomaa Suomessa. Ja joudun mukava kesälomaa ja oli tottunut vapaasti viettää kesäpäiviin, niin ei siellä viihtynyt pimeässä hallissa. Ei ollut mitään motivaatiota tulla joka aamu töihin niin aikaisin. Ja mä ajattelin itse sitten lopputilin mittari niin täynnä esimiehiä tähän johtajaan, joka alkoi niinku kiusaa niskan päällä. Pari esimiestä ja pari johtajaa ja mä joudun ihan työttömäksi sitten. Ja sitten siitä asunnosta mä sain häädön, kun mä olin ottanut siihen sen, että heillä on puhelin kytketty siihen vuokra-asuntoon, puhelinlinja. Niin mulla oli tämmönen puhelinlasku sitten, että milläs mä maksan puhelimesta, kun en oo enää töissä. Ja vuokraantaja kuuli, että mä en oo töissäkään käy enää, että antaa häädön mulle. Ja piti sitten vaihtaa sitä asuntoa sitten, missä voi asua. Ja eniten negatiivista seurasi, kun se auto, mikä mulla oli Porista tullut, amerikkalainen urheiluauto, niin siitä piti luopua, että en pystynyt maksaa osamaksua siitä. Rahapulassa piti hyvä auto luovuttaa ja mennä Salosautokauppaan ja vaihtaa halvempaa. Ja sitten tuli loppuvuosi, niin 98, niin mä asuin sitten Alikossa pienkerrosta.